laukku on taas aina rasepartsia ja kaapelikelaa ja Vaikka mitä. kaikkea mahdollista perinteisen tyyliin. Ja lähdetään Madridiin. Yhdellä vaiholla lennot ja tässä se reissu alkaa. No niin. Lennonjohtaja. Jos tilanne tulee, niin Kyllä meitsi hoitaa. no se, jos tilanne tulee, niin mä pystyn ajattelu. Niin, jos tulee tilanne, mä pystyn ajattaa vähän. Joo. Olisitko siinä kyydissä? Ei todellakaan, se on luultavasti aikaisemmin jo maassa. Ja pistomaasta me löydetään kuin vettä. No niin, Amsterdamiin saavuttu ja nopea vaihto itse lopulliseen kohteeseen Madridiin. Ja aika nopea vaihto, 25 minuuttia vaan aikaa. Oletko kentällä? Mä muistan kun varasinkin näin, niin luki vielä, että vaihto omalla vastuulla. Eli hirveästi loppuaika meillä ei pitäisi olla. Mut se on hyvä niin. No niin, viimeksi meillä oli mukana pöydän kansi ja kaikkea sellaista, niin kertokaa nopeasti mitä nyt on matkassa. Taitaa olla polttoainepumppuja ja tai niin normi jatkorokka Kela on yksi ainakin mukana ja sitten on Scanian verhot ja sitten on Vatu passi semmonen vähän pidempi ja Siinä on ollut 2. ei kun rengaspainomittari takaa, niin. Semmosia pääkokoja. Joo, Repalle eläkemittari ja sitten tosiaan karavaani jatkoroikkaa 25 metriä. Ja bensapumppuja, millä otetaan kanisterista toppaa pois. Niitäkään ei riittänyt uusvaampi ottaa 3. Niin. Nyt odotellaan laukkuja. No niin, Jake, mitäs sit? Ekaa kertaa niin ei tullut laukkuja. Kaikki 3 laukkua on hukassa ja lähdetään käymään tuossa infopisteellä. Onneksi meillä on nää stickerit mukana, niin pystytään ehkä paikentamaan missä perkele meidän liput. Täällä nää selvittää nää edellisetkin. No niin, saatiin paperi, laukut on hukassa, niin saatiin tosiaan paperi, että ne tulee seuraavalle lennolle. Ne on jäänyt Amsterdamiin meidän laukut ja 16.10 tullaan takaisin tänne ja napataan laukut sitten pöljyyn. Eli tää ei ole tämän näköinen, nyt mennään vuokraa autoja syömään ja sit melkein se on tullut viimeisen ohi. Joo, ihan normaali katastrofi. Tosiaan laukut on Amsterdamissa ja sit yritin käydä vuokraa tosta autoa. Olin tehnyt netissä sen, niin varaukseni 24 tuntia ennen pitää tehdä varaus, että saa auton tosta noin. Eli ei saa autoakaan vielä. Ehkä jossain vaiheessa tulee. 12 tuntia auton pitää nyt reissussa. 1/3 on saanut. 1/3 laukusta on tullut. Mutta vuokra-autokin vietiin välistä. Joo, ei tullut vuokra-autoa. 2/3. 2/3 laukuista on saapunut ja vielä ystyt tulee, niin on kaikki laukut tullut. Ja vuokra-autokin kiva peruuttiin tossa noin, ei tullut ikinä vahvistusta sähköpostiin siitä ja saa nähdä menikö rahat sinne vai ei. Mutta niin, soitin vielä erikseen Bookingin englanninkieliseen palveluun ja ei saatu sitäkään kautta tikettejä. Näin se on, että se mikä ei tapaa niin vahvistaa ja aina opitaan jotain uutta. Viimeinen laukku saapui, vihdoin ja viimein. 3/3. 3/3. Mission complete ja Valoa tunnelissa. Run, Forrest, run. Sua saa aina ottaa. Sua saa aina ottaa. Noniin, vihdoin viimein ulkona. Tuli vietettyä poikkeuksellisen pitkä aika tuolla lentokentällä. Nyt mennään vuokraamaan auto Hertziltä ja lähdetään kohti padockia. Noniin, mihin sit Jake? käydään ostamassa motoromeen ruuat viikonlopulle ja pissit ja juomat ja kaikki mahdolliset setit, niin pärjätään täällä. Tänä viikonloppuna on vaan kultaisia suorituksia. Valtteri poika väsyy. Valtteri on pakko saa iltakaakaos. Käytiin vähän kaupassa. 3 kärryä
ruokaa ja uusi pöytä. Vähän petivaatteita ja ruokaa ja kaiken näköistä. Sitten mennään autolla. Pitäis saada Periaatteessa homman puolen tonne mahtumaan. Ja joku 1, 2. Joo, ja sitten tietenkin meitäkin on kuitenkin 4. No Valtteri menee varmaan katolle ja kuormalinilla kiinni. Todennäköisesti. Ei paharasti ollenkaan tää. Kyllä ne tonne menee. Katsotaan mikä kohtilanne. 1/3 saa pakattua ja tää tavaraa jonkun verran tässä. Otettiin tämmönen mopo. No ehkä se siitä. Ja soputila antaa. Onneksi otettiin tämmönen tila-ihme. Kai tänne vielä 1 mahtuu. Nippa nappa. Terve! Ihan kohtuu ahas täällä. Kaverille kanssa. Menee vaan oikealle käänny vaan. Joo, mä katson sitä konttoria, ettei sun vannassa. Mitä? Ainakin pystyy opastamaan vielä. Juu, pystyy. Tässä on vielä tilaa, mahtuisi vaikka mitä. No niin, ollaan saavuttu majoituspaikalle. Otetaan vehkeet tästä ja lastetaan ruuat ja juomat Sitten luultavasti mennään johonkin muualle. Sitten lähdettiin tuosta Shervisen parkista etsimään uusi majoitus. Se on taas semmonen mesta, missä ottaa suihkuja. Mielellään 2-4H. Vaikka joku huoltoasema. Ollaan saavuttu radalle tänne Madridille ja Jarama Sirkuito radan nimi ja kärryn pesu tossa noin niin näkyy on meneillään ja pestiin nuppi ja kärry on nyt vielä kattoterassi, niin otetaan pölyt pois, niin sitten ajellaan sen jälkeen tonne Bryczkowskin viereen sitten vehkeet parkkiin. Mukava olla täällä, aurinko paistaa ihan tosi hyvin ja on lämpöinen ja kyllä kelpaa. Suomessa tuo vettä kun lähettiin ja nyt ollaan taas täällä, niin ai vitsi on mukava. Kisa alkaa, hyvät fiilikset, siihen on treenannut aika hyvin simulaattorilla ja toki tuolla omalla autolla en oo ajanut viimeksi tosiaan siellä Italiassa ja nyt kalus tuli suoraan Italiasta sitten tänne Espanjaan ja nyt sitten täällä Round 2 ja yritetään ajaa mahdollisimman hyvin ja nyt kasallaan varikot ja semmoiset seuraavaksi. Kyllä se tästä lähtee viikonloppu käyntiin. Tervetuloa! Valtteri sai palkkioksi pesuu itekin. No niin Valtteri, vauhtia. Rengas homma. Kuka isä? No niin Valtteri, vauhtia. Homma toimii. Mä joka päivä töitä teen, joka toinen kuukausi 7 menee. No, hölliikö Espanjan aurinko? Höllii. Tää on ihana. Ei oo edes liian kuuma. Just Sopiva tuuli. On. No niin, vihdoin uutta mertsiä. Tavo 50V. Ja etupuolella Chaser Drift Teamin logo. Rajoittu erä näitä T-paitoja Pro Truckin verkkaupasta ja Tavon liikkeistä ympäri Suomea. Käy poistaa oma. Ollaan saavuttu jälleen Red Bull töttörö alle. Kyllä. Mikäs tässä ollessa? Varjossa. Niin. Joo, kyllä. Tultiin tutkailemaan lähtö suoraan. Just näin. Ja Saa kepittää 4 kaappiin ja Saa- paiskataan entryyn. saa kepitellä muuten täällä, tosiaan 4 vaihteella. Kyllä. Elikkä aika kova. Ja tää lähtö kiitoskin, tää on vähän pidempi kuin tuolla Italiassa. Mm. Ja mä katsoin viime vuoden Incardin, mä vähän 4 vaihteen just tuolla niin kuin ennen klippiä. Joo. Et ihan niin viime tinkaan kun pystyy,
Joo, ei siinäkään sellainen niin kauheasti luppuaikaa ole vaiheella niitä vaihteita. ei oo. Saa tykittää viivasta heti täyden. Kyllä. Kerkiä ja saadaan vauhin tuohon. Kun nelosellakin rengas pyörii kuitenkin yli 200, kun tonne mennään, niin siinä saa olla kyllä niinku kiihitys kohdalla. Jep. Ja niin, täpöt kun ikinä viivasta lähtee. Kyllä. Ei voi himmailla. Ei voi. Pisaa vauhtia ekaan mutkaan. Niin. Ja varsinkin sen loppu. Niin. Käydään vähän kurkkaan rataan. Käydään. Eli tässä on tosiaan tää lähtökiihdytys. Yes. Siinä ykkösklippi, joo. Ja tästä sitten sisäklipille. Tähän. Tai tosi loivassa kulmassa niinku tänne. Ja niin kuin näkyy, niin suorallaan pituutta tän jälkeen. Ja täältä pitäisi vaihtaa puoli tonne, missä näkyy toi skootteri. Niin vetää sit sinne sen jälkeen. Ihan täpöt tästä. Ja puoli vaihtuu jossain näillä tienoilla. Ja sitten vähän käsijarrua ja täällä sitten uudestaan vedolle. Ja täältä ulkoklipille. Ja ulkoklipin jälkeen sitten vaihdetaan tähän sisäklipille. Tähän. Laitetaan taas tänne ulos. Ja ulkoklipiltä taas ulos tänne. Tähän. Ja täältä aika iso kulma. Ja sisäklipille tähän. Jonka jälkeen mennään vielä tänne. Ja tästä ulkoklippi. Siinä oli rata. Aika settiä. On kyllä settiä ja on vauhdikas rata ja taas vaikea sellainen, ei oo helppo, mutta on täällä yhden kerran ajettu. Ja viime vuonnahan tää oli muuten uusi rata kaikille. Kyllä. Ja nyt on kaikki Masters-kuskit, tai nyt kaikki varmaan, mutta niinku 90% ainakin niin on ajanut täällä viime vuonna. Joo. Sillai tuttu rata jo. Joo, ja meillekin sen takia ihan hyvä, että Pitäisi olla sillai askelmerkit kohdallaan jo niin kuin joo. lähöstä saakka. Että kyllä. Ei tuu sillai niin kuin sitä tunnusteluvaihetta periaatteessa ollenkaan. Että. Ja jotenkin muutenkin hauska, kun tänne tulee, niin täällä on niin kaikki niin taas ihan tuttua. Tietää, mistä mennään radalle sisään ja missä on vessat. Ja vaikka joku kerran käynyt, niin silti muistaa aika hyvin. Niin, kyllä. Juurikin näin. Ja Simussa taas, kun ajelin tätä rataa, niin on kyllä samanlainen kuin siinä. Niin sekin taas jälleen kerran yllättää, että niinhän se onkin, että ei ole ihan turhaa hommaa sekään juttu. Niin. Ajella sitä ja saa niin askelmerkittä Simussa vähän kohille. Kyllä. Suuria muutoksiahan nyt ei näköjään ole tietenkään rataan, että klipit on aika lailla samoilla paikoillaan, missä viime vuonnakin. Että nyt tällä hetkellä niin ainakaan tokasmutkassa ei vielä ole betonia. Ei, niin se on muuten muutos, joo. Siinä oli betoni viime vuonna ja se oli vähän haasteellinen, että jos siinä meinasi niinku lurahtaa, niin aina osuu sinne seinään. Ja sitä... Se antoi se vähän seinässä periksi ja siellä oli muutama aika lailla lunastus kunnossa niistä autosta. Joo, Viitsikillekin jäi esimerkiksi auto niin aika pahasti meni se seinään ja jäi kisat siltä osin siihen sitten. Ja nyt se on poistettu. Viime vuonna sitä puhuttiinkin paljon. Oli jo kouksessa puhe, että poistakaa ihmeessä seinä ja silloin ei ollut kun enää mitään tehtävissä, mutta nyt se on poistettu. Joo. Mä en tiedä, laittaakohan ne sen takia tuota verkkoa nyt tuonne. Ne muuten laittaa varmaan, joo. Sehän oli sen takia silloin ymmärtääkseni se betoni, että autot ei valu siihen hiekalle, koska varikko on heti sitten tuossa takana, että se hiekka lentää sinne varikolle sit, jos siitä tiputtaa pyörää. Niin voiko tuo olla nyt sitten, että sitä betonia ei nyt sitten välttämättä laiteta, vaan luotetaan tuommoiseen rättiin? Noniin, mäpäs kuvaan vähän rättiä teille. Siellä näkyy, kun verkkoa laitetaan. Tuolla. Siellä laitellaan verkkoa. Tietoni ei perustu faktaan, vaan on täysi veikkaus. No niin, juuri näin. Ei mitään, tämmönen on rata. Kyllä. Mukava keli ja ilmeisesti kilpailupäivät on kanssa mukavaa keliä. Näytti ainakin vielä huomiselle jotain pientä sadekuuroa johonkin väliin. Jotain pientä. Et Ilppi on mukana. Mitä? Et Ilppi on mukana. Ilppi on oltava mukana. Tällä pärjää. Juuri mutta näin. Kilpailupäivät lauantai sunnuntai, niin ainakin toistaiseksi säätiedotuksen mukaan niin saa kuivalla ajella. Joo, hyvä. Aurinkoa ja puolipilvistä. Joo, just näin. Mutta ei pitäisi olla liian kuuma, että 20 se näytti. Niin, aika passeli. Se on autolle mukava. Ja se on autolle mukava ja meille myös. Renkaalle, varsinkin meille, niin ihan todella mukava. Ja renkaalle nimenomaan, kun meilläkin on mukana nyt pelkästään 100 TV, sitä pehmeitä rengasta, niin
niin siihen varsinkin niin se on kyllä se sulaa meinaa, jos olisi vaikka joku plus 30 helle ja sillä syöttelisi menemään, niin ihan varmaan olisi niin liian kuuma. Niin. Viime vuonna oli Extremen kanssa vähän haasteita, että saako kestää 2 vetoa. Niin. Joo. Yes. Tässä on meidän hotellihuone, tsekataan tää. Eikä tämmönen yksiö niin sanotusti. Siinä on yksi tämmönen iso sänky ja 3. kerros itse asiassa. Siellä on hienot näkyvyydet. Eikä tuo lentokonekin lentelee tuolla. Mulla on tässä kentän vieressä tosiaan. Ja. Mut ihan yllättävän siisti huone on kyllä kaiken kaikkiaan. Ja niinku siis semmonen kliini. Ei mikään sotkunen missään nimestä. Ja ilmastointi on laittu 14. Eikö Erika hyvä? Ihan liian kylmä. On hyvä. Ja suihku. Tosi freshin näköinen. Kelpaa käydä täälläkin. Pesulastaan ajojen jälkeen. Hyvä. Tämmönen meidän majoitus. Huomenta. Huomenta. Te olette aikaisin liikenteessä. Me ollaan aikaisin liikenteessä tänään. Vähän katsellaan vielä. Pulttitsekkiä, ei oikein muuta ihmeempää. Kiristelin vähän pultteja. On kyllä tehty pulttitsekki Espanjassa, mutta katsotaan, että kaikki nyt on varmasti kiinni, mitä on käytetty auki, että kaikki nyt on vielä varmasti pysynyt kiinni. Ei ne nyt tuossa ajoaikana pitäisi liikkua mihinkään, mutta ainahan sekin on mahdollista. Joo. Mutta harvemmin. Ei oo tähän mennessä löytynyt vielä mitään. Ei. Varmaan nää Cardani U-pultit on oikeastaan ainoat mitä epäillä. Et varmaan vähän kun nää venyy, niin nää on yleensä semmoset, mitkä vähän löystyy ihan sen venymisen syystä. Mutta muuten näyttäisi ainakin kaikki vielä toistaiseksi olevan ihan ok. Yes. Noniin Valtteri, Noniin. minnes me ollaan menossa? Johonkin kuvaushommaan, en mä tiedä itekään. Me mennään Mastersin kuvauksiin, pyydettiin, että ajetaan auto tuonne, niin ottaa muutaman räpsyn tuolta. Joo. Ne on tehnyt joku hienon paikan valmiiksi. Lähetään ihan justiinsa sinne päin. Sitten odotellaan. Katsotaan miten ne veivaa meidät tänne näin. Noniin. Auto käytetty kuvauksessa. Ei se kyllä nyt mikään erikoinen paikka ollut, mutta niillä on joku tietty juttu mitä ne tekee. Kuvaa kaikki samassa paikkaan, niin sitten tulee joku hieno systeemi. Ne oli vissiin viime vuonna kuvannut tuolla, kun on se toi rengas tuolla kaarella. Se olisi ollut ehkä vähän siistimpi paikka. Se on. No niin, ja nyt laitetaan teltta kiinni. Niin pääsin piru irti. Ykkönen on otti tulla paleremaan. Ihan järkyttävän kylmä täällä. Täällä on pieni tuuli. Piti olla lämmin maa, mutta täällä on huonompi keli kuin Suomessa. Nyt on just sopiva. Nyt on todella paljon ei sopiva. Joo, ei kyllä oikein. Kerrankin sä saat kärsiä. No, kerran mä kävin aina. Täällä on sen verran vielä, että Immonenkin veti pitkät housut jalkaan. Kun Immonen rupeaa pistää takkia päälle, niin täytyy olla huolissaan. Joo. Mä en poistu tuolta motorista. Joo, Immosen kun katsottiin, että jos painaa tämän suoran mutkan tästä pihalle, niin mitä siitä sen jälkeen tuleekaan, niin oja tehty tähän. Tuohon kun tipautat toisen takapyörän tuohon ränniin. Joo. Siihen on oikein tollainen kunnon blokkaus, että siitä ei varmasti lähde niin kuin kivet tonne. Tiedätkö mitä varten nämä pressut tässä on? Varmaan just niitä kiviä varten. Joo. Ei juma. On erikoinen. Todella mielenkiintoinen ratkaisu. Mutta hei, verkot on laitettu tonne. On. Ne on laitettu sinne. Muuri on pois. Joo.
Ja heinäpaalitkin vielä, kato painettu tonne oikein. Joo. Lasket kunnolla pitkäksi, niin ei me autokaan rikki. Pääsee hevosen lailla syömään noita. Kyllä pääsee. Ja varikolla syödään kiviä. Niin, joo. Mutta ei tästä pitäisi kyllä lurauttaa. Joo, jos ei mitään tilannetta tuu, niin... Ei pitäisi olla sen puolesta ongelmaa. Joo, ei. No tässä on kumminkin sillä aika kolariherkkä paikka sillä, että jossain kohtaa saattaa joku olla täällä ressujen päällä. Joo. Ja jos Chase tai joku tökkää tossa noin, niin sittenhän niinku, jos käy vähän niinku... Pikkusen antaa vauhtia, niin... Niin. Kusessa ollaan. Jees. Terve! Terve! Minä rakastan sinua, Summi! Very nice! Noniin, elikkä nyt tosiaan niinku reenipäivä. Kyllä. Numero 1. Tunti 10 minuuttia on reeniaika tänään. Juuri näin. 1 sessari per ryhmä tänään. Ja sitten huomenna sitten oli ne pari lyhyempää sessaria ja lajittelut siihen päälle. Niin. Juuri näin. Se on hyvä, että pääsee ottaa tänään sillain niin kuin, kylvimmän kankeuden alta pois ja sillain muistelee, että kuinka helppo tää rata nyt olikaan. Juuri näin. Ja jos tulee auton kanssa jotain säätöhommia, niin sitten on se 1 päivä ekstra tehdä. Niin. Ja huomenna oli kanssa vielä yhdet treenit ennen lajitteluita. Niin. Joo, kyllä. Pari sessaria. Toivottavasti nyt vaan auto toimii hyvin ja saa hyvin reeniä alle. Niin. Toimiihan se. Sitä on nyt kyllä katsottu tuossa varikolla. Kyllä. Pitäisi riittää. Pitäisi piisata. Joo, hyvä. Thank you for the Karama track to allow us to remove the walls. There are lots of... Kuljettajakokouksessa käyty. No niin, käytiin kuskikokouksessa ja ei mitään ihmeitä, aika perusjuttuja. 3. klippiä, eli se suorat oleva klippiä vähän siirretty edemmäs nyt ja verrattuna viime vuoteen ja ei mitään sen ihmeellisempää, vähän puhuu noista tyyleistä ja kaikesta semmoista siinä ja isoa kulmaa tietenkin haluaa monessa kohdassa ja ei mitään, reeneihin ja syöttelemään. Joo, ja mehän ollaan nyt B-ryhmässä, joo. Ollaan siinä keskivaiheella ihan hyvä, että se pääsee eka porukka putsaamaan radaan ja sen jälkeen päästään myös syöttelemään. Ja tunnin treeni tänään ja... Joo, olisiko ollut tunti 10 minuuttia tänään reeniä ja huomenna oli sitten 50 minuuttia settiä tai semmosia. Pumppu pitäis nyt pyöriä vai? Ei pyöri pumppu! Pumppu ei kyllä tunnu mitään. Pitäis kyllä nyt pyöriä. Ei tunnu mitään. Miten uutta pumppua? Minä tulla kärryssä. Joo, ja reenit on käynnissä tällä hetkellä. Pääsin autolla tosiaan tonne line-uppiin asti ja vesipumppu todennäköisesti paskaksi tai jotain, en osaa sanoa, mutta vesi ei kierrä, veden lämmöt nousi 110 asti ja vaihtaa uusi vesipumppu ja jotain jos sit päässä. Ei oo totta. Ei pyöri. Paljon sillä on Ei pyöri uusika. Ei tuu sähköä. Voita käymään. Ei pyöri. Ei pyöri. Ei pyöri. Käypä nyt se uuden kun pyöri suusta. Nyt pyörii. Nyt pyörii. Täskö ei pyörinyt. Mutta pyörikö nyt koko ajan? Ihan oli käynnitty siinä totta kai. Joo. Pyörikö nyt koko ajan? Nyt pyörii. Nyt se kiinni sen vanhaan puolella. Pumpi jumis. PMU kato piti virkaa vähän olla. Joo. No niin, reenit lähti meillä käyntiin. Mä olin tosiaan B-ryhmässä ja kaikki piti olla valmiina ja näin ja ajoin tonne Valttereen auton valmiiksi line-uppiin. Otin auton siitä ja ajoin pelkästään sen kilometrin mittaisen suoran, niin veden lämmöt 100 astetta. Ja voitte kuvitella, sitä autoa oli käytetty edellispäivänä ja tossa meni jumiin se vesipumppu. Tosi huono tuuri. Vaihdettiin se kiireellä ja B-ryhmän aika loppui. Ja sitten itse Pöytälaakson Juha tuli, sillä oli kanssa mennyt furnisbokseen joku happeningi ja se tuli sanoa meille, että se saa vaihtaa C-ryhmään, että
skippaa kokonaan reenit, käy kattoo, että saatteko työkin tehdä samoin. Ja niin käytiin kysymässä täältä, että onnistuiko meikin saa C-tarra ja onnistui. Ja, eli vielä ei ole mitään hätää, reenit ei ole vielä mennyt ohi. Nyt pitää jäädä totta kai auto valmiiksi tonne line-upiin. Eli tosiaan Burnis-boksissa niin ylätukivarren pultti lähtenyt irti tai katkennut, en tiedä vielä, en kattonut sitä sen tarkemmin, että mikä homma siinä oli, mutta pois on joka tapauksessa lähtenyt ja ei ole enää kiinni. Ei kovin hyvä keissi. Tänään ei päästä varmaan enää ajamaan, kyllä nämä reenit oli varmaan tässä, mutta tulkaa hinuria vastaan, hinuri tulee nyt tästä missä, ei tiedä varmaan mihinkä tarvitsetko pudottaa. Mut muuten meni hyvin reenit. No ei kyllä ihan kovin hyvin mennyt periaatteessa, mutta sinne päin olisi tarvinnut vähän kyllä reeniä tässä näin. Mutta... No totta kai, mutta oli kuitenkin hyviäkin vetoja. Joo, oli varmaan hyviäkin.
etuvannetta pitää vetää niitä pystyy tosta sitä kamperia pois. Anna se rullaa vaan sille, jos tulee noin. Kun se on alalla, niin tunkkia alle ja jätetään tunkilla. Ei melkein. Ei voi loppua, kun suilla. Näytti siinä videolla mitään. Ei, kun vetän tonne tunkilla vaan tonne. Se joutuu sinne rapaan. Joo. Mikä siinä oli aluksi, kun ei mennä se Vesipumppu ajos. Mutta niinku sit kun se suoristi sulla muutama. Joo, siis tässä tuli öljynpainevaro ja se auto sammui. Okei, mutta mitä se sammui 2 kertaa. Joo. Mä ajattelin, että miten tuottako se mukaan niin paljon piholle. Vankaa öljyä. Joo. Siis, joo, vaihdetaan nää. Joo, ja siellä on pultti paikalla ja siellä on jengat sisässä ja jengat on tullut täältä ulos. Joo. Eikö muuten on vielä jenkaveja? Atpa sanoi muuten, että jossain kohtaa, että Jorki Koukko on jossain radalla. Tuo pultti. Niin. Jengat mukana. Oli. No niin, mitä tapahtuu? Lähti pultti irti. Tänään Kuuluisa pultti. Mistä se lähti, päästä vai? tukivarren Ei ollut päässä vika tällä kertaa. Niin kuin mä menen tällä kertaa ei. Kahteen miehen aamulla se kyllä tarkastettu, mutta en tiedä. Niin pää vai tuo? Vähän epäillään molemmat tarkastettu. Mutta vähän epäillään, kun tää vähän kantaa tää pultti tähän, jos ei se kiristy. Eikä se siitä. Univaali mennyt. Alas sieltä vai? Tässä oli semmonenkin ongelma, että tää kanto tänne. Ja kun tää ei mennyt tänne sillain niinku ihan pohjaa, niin mä vähän hoonosin tätä mutteria, että se menee. Mä mietin, että onko se ennenkin ollut semmonen, että se on jäänyt vähän tohon kanittain, niin silloin se ei kiristy hyvin. Doni! Reenit ruopastu. Reenipäivä ruovittu, joo. Miten meni? No vitsiläinen, perinteisen meidän tyyli, miten mulla on tää kausi tässä aloitettu, niin sama tyyli jatkuu, joo. Painotettiin eilen tosi paljon niin mekaanikoille, että oikeesti auto pitää olla viimeisen päälle mintissä ja ne teki kyllä varmasti hyvää duunia ja kierti auton niin kuin tosi hyvin lävite. Mutta joku ensimmäinen ajo, ei radalla, vaan tässä varikolla. Kun nyppäsin puikkoihin, niin ajoin tosta varikolta line-uppiin, niin tässä välissä hajosi vesipumppu. Ja vedenlämmöt noustu siellä sinne 110 asti ja sinne tietää ei todellakaan kaikki ole kunnossa, koska en ollut edes painukkaasua niin kuin missään vaiheessa kierrättänyt silleen kunnolla. Ja tämmönen vika on aika vaikea, että kai niinku tietää, sillä autolla oli niin testaamassa varikolla ja kaikkea mahdollista ja ei ollut löytynyt siinä sitä. Ja se hajosi vaan se vesipumppu junttas just vaan tuossa kohdalla. Ja vaihtiin vesipumppu ja itse vaihtiin myös reeniryhmää tässä samalla. Kyllä. Siinä oli muillakin oli vähän teknisiä ongelmia samassa ryhmässä, niin siinä sitten pari ukkoa vaihtoi sitten C-ryhmään, että sai sitten treenatakin, koska on ylimääräinen maksullinen treenipäivä, niin ihan niin kuin hyvässä hengessä sitten pystytään tällaisia järjestelyitä tekemään. Niin. Ja niitä on ollut viime vuonna ja tänä vuonnakin ollut ja Masters ihan perustyyli, jos auto hajoaa jossain ryhmässä ja et pääse ajamaan, niin saat kyllä mennä sit seuraavaan ryhmään ajamaan. Ne ei jätä kyllä ketään niinku. Ei ole niin kiveen hakattuja ne kirjaimet siinä tuulilasissa. Kyllä, juuri näin. Ja no sitten siis C-ryhmää ajamaan ja C-ryhmässä pari ekaa vetoa, vähän tunnusteltiin autoa ja katsottiin miten kaikki toimii ja vähän rataa kanssa siinä. Ja joo, pikkusen tolpan säätyä ja sellaista. Niin pikkusen tuuppia vähän niin sanotusti kuntoon siihen. Ja sitten oli semmoinen ongelma, että kun ajoi sen suoran niin tälle lämäpohjassa, jos ei ollut antilaki päällä, eli niin paukut, niin tämä auto niin sammui. Eli ihan täyskierros räpäytys tälle 8300 ja siitä suoraan kytkimelle käsijarrulle, niin kierros putoaa, niin auto sammuu siinä. Ja se on ihan täysin säätöpuolen homma, se tarvitsisi pyytää tuo Samuli itse katsoa vähän logia, että mikä siinä on, että miksi se sammuttaa sen. Mutta jos antillakin on päällä, niin sehän jättää ne kierrokset kuitenkin paukuttaa sinnekin 3,5 tonnin kohdalla, niin silloin sitä sammumista ei tapahdu. Ja sen takia meni muutama veto pieleen.
pieleen. Kävikö 2 vai 3 kertaa? Niin, yritin ajella ilman antilakia. Mutta se on kyllä hyvä olla muutenkin tässä radalla päällä, se antilaki varsinkin chaseissa, sit kun tullaan tuohon pitkään jarrutukseen. Kyllä joo, se ensimmäinen puolenvaihto, niin sen jälkeen ollaan aika pitkään pois veolta, niin se on ihan hyvä, että siellä on sitten heti tarjolla voimaa, kun tullaan takaisin kaasulle. Juuri näin. Ja oli siinä varmaan joku vähän onnistumisiakin jossain vedoissa. Että... Kyllä sitten kun saatiin vielä autoa enempi lapaseen sopimaan, niin sittenhän se alkoi sujumaan. Että ja tässä vaiheessa, mutta... Niin, ja tässä vaiheessa oltiin ajettu varmaan joku ehkä 5 kierrosta, olisiko? Tyyli joo, olisiko niin 4 vai 5 pyörät mennyt. Niin. Ja sen jälkeen sitten, niin kuin, että nyt reenit about puoli välissä, että vielä on onneksi aikaa hyvin rällätä ja furnisboksi ja lämmitää eturenkaat siinä tälleen näin, niin yläkivarren pultti irti. Siinä tuli pikkusen niinku stanse-meininkiä siihen keulaan, kun joo, kampeerin puolen päälle oli tälleen. Yes. Ja meidän osalta tiesi jo siinä vaiheessa, että okei, ajot oli varmastikin tässä, auto hinurilla pois ja siinä sitten tsekattiin pultteja ja kaikkea kireille sun muuta. Ja tämäkin pultti oli eilen, tai tänä aamuna kiristetty ja siltikin noin lyhyellä ajoilla lähti pois. Ja nyt on ollut kiitteitä kaikki mahdollista välistä ja heittiin pultti roskiin ja uudet tilalle. Ja katsottiin myös toisen puolen kanssa ja taas tuplatsekkaillaan kaikki pultit, että ne on kiinni ja huomenna sais oikeasti ajaa. Kyllä, se olisi tavoite. Niin. Mutta auto nyt saatiin sillä niin sopivasti parempaan päin, että ei tarvitse niin huomenna sitten kauheasti siihen säätöön enää, että kyllä, ja pääsee sitten niin ihan ajamaan. Ja mun mielestä se auto on niin tosi hyvä ajaa kyllä nyt, ja nyt se niin harittaa oikein ja no pyöränkulmat sun muuta, että esimerkiksi kun jätkät katteli tuossa sitä autoa, kun se oli tullut pelkästään niin Italiasta tänne Espanjaan ja katsoi etupyörän, niin kuin, että mihin suuntaan ne sojottaa ne renkaat, niin oli aurauksella piruusti. Joo. Ja se ei ole niinku, jos miettii Italiaa, niin en tiedä missä välissä oli siellä katsottu, mutta se ei ole ihan paras mahdollinen syöttää siellä. Ja totta kai mä pistän aina nämä ajotkin niinku omaan piikkiin, että osuu vähän huonosti sun muuta, mutta täällä voi olla vähän tämmöisiäkin ylläreitä välillä. Joo, nyt on aina silloin hyvä tarkkailla ennen kuin niin mennään uuteen kilpailuun, niin kyllä. Sieltä löytyi sitten sellaista säädettävää, joka on hyvä asia totta kai, että niin saatiin korjattua sitten ennen ensimmäisiä vetoja, eikä sitten entrys, että mihinkä suuntaan tää on niin oikein menossa. Niin. Nyt nukkumaan ja hyvät yöunet, tossa olisi tarkoitus saada pohjalle ja huomenna usattakin päälle ja siitä lajitteluihin. Ja... Pari treenit huomenna ja sitten lajittelut päälle. Ja... Kyllä se tästä. Tähdätään korkealle. Juuri näin. Hyvää yötä, Immonen. Hyvää yötä. Huomenta! Huomenta! Tänään olisi lajittelupäivä. Tänään olisi lajittelupäivä ja päästään toivottavasti nyt treenaamaan ihan täys reenisetti tossa. Ja 2 treenit on ja jotain 50 minuutin reenisettiä taitaa olla. Ihan hyvin saa vielä tänäänkin reeniä ja sitten suoraan lajitteluihin. Nyt on ihan hyvä työudet taas takana ja tilanne tässä nyt parhaillaan vesipumppua Suomen päähän, että seuraavissa kisoissa on taas varaa vesipumpuja. Kaikki hyvin, toivottavasti auto toimii ja on hyvä ajaa tällä hetkellä. Aika paljon nyt niin vaihdettu kaikkia univaaleja ja se etupäin juttu aiheutti myös iskareille pienen damagen siinä, niin vaihdettiin sinne kanssa vähän tolppiin rojuja eiköhän siitä.
tulee kato purjauttaa sitä toiseen suuntaan. Nyt se on vaihdettu. Mitäs pysyt reenit ehjänä? Tällä kertaa pysyy, ei mennyt mitään sarjaa. Ainut mitä tuli reenissä vähän ilmi, niin ilmeisesti vaihekeppi tuntuu vähän väljältä, mutta se on todennäköisesti yksi mutteri vähän löysällä tai sitten unipalli antaa periksi. Täytyy se vähän tsekata, että siellä on kaikki kunnossa, mutta muuten meni kyllä tällä kertaa ihan ehjästi. No niin, se on hieno homma. Kyllä. Sai ajaa vaan. Joo, toivotaan jatkossakin. Joo. Ja saakin. Kyllä. Ai mitä sammuilee auto taas? Käyttää ihan normaalisti. Avatkaa merkki. Jako hypännyt. Kyllä nää merkit meni. Eli melkein kysyn vankka, mutta siinä oli semmonen... Katsotaan, millainen on jakoväen merkit, kun täällä on jako hypännyt. Hyvä se nollalla tuolla. Voidaan kaikki puolet samalla. Eli vielä nyt pyöritään lisää. Täällä on yhdessä kumpareissa taas vettä. Tai öljyä tai jotain. No niin. Katsotaan silti tää. Heti vittuun. Joue puolet. Onko tossa laadiossa? Joo, VVT ihan päin perään. Yhden hampaan pielessä VVT. No niin, eli jako hypännyt. Eikö se oo? Siis tossa pitäis olla. Joo, siinä tiukan mutkassa mä ajoin pihalle sen, kun sammutaan siihen. Tossa on niinku miltä tuo. Toi on ihan selvästi yhden hampaan tonne tänne. Ja tuo on nolla. Eikä toppataan remmiä. Eikä toppataan teidän remmi kuitenkaan parhaat siellä maassa. Mitä toppataan nyt? Imu. Imu on yhden hampaan. Ei. On noi... Mä en tiedä, onko mennyt joku kipiin vittu tai joku tänne, en osaa sanoa. Suojattu kohta. Niin. Jos olisi mennyt, se olisi siellä vieläkin. Ja ammastaako vähän palkkaa? Ei mene niillä löysillä. Mene. Aukes. Vielä vähän lisää. Pitää Sitten pulkki siihen ja 22 kiinni. Menee vähän tiukempaa. Ei.
se, tosin se, onko se 3/4 se polttipyssy, niin sillä aukeaa tuonne kammenpultti. No niin, nyt vähän kireille päin. Mutta mihin se kärsii mennä? Se on muuten ollut lähellä, ettei oo. Siellä voi olla. Ei oo. Tiedätkö mitä toivotaan? No. Et Ekumasteri ei oo ajanut nokkaa enää, et sillä on ollut niin kato paikkatieto sekaisin. Niin. Laitapa kiinni se, niin laitetaan se remmi niin kuullaan kun jiitsi. Kato silleen kun hampaan yleensä se on hampaan väistövara. Hyvä se on. No niin, nyt sitä remmiä, kun nää pitää puhistaa vitu vinnaa kumiin tästä pois, muuten se hyppää uudestaan. Oisko sulla käydä toisen kerran niin hyvä tuuri? Mulla käy aina. Mulla käy huono tuuri näissä reeneissä, kun mä pystyn ikinä ajaa näitä. Mulla pitää mennä suoraan näin liittyä. Tää on silloin hajakas, ettei sun tarvii reenata. Joo. Siinä on vähän remontin puolen päällä. Little bit remont. Mitäs tossa, kun sulla on varmaan jotain haisua mitä on käynyt? Joo, sen vikan treenisessarin siinä eka veto ja toinen mutka, niin auto sammui ja valui hiekalle ja sen jälkeen ei ainakaan sitten enää pelannut kunnolla. Että en tiedä hyppäskö siinä rytinässä kun mentiin vähän hoploppia koittaa sinne hiekalle vai miten, mutta kyllä se siihen nosti ainakin niin ulospäin, että olisi ollut vetoa tallella. No niin, esitellään tähän väliin meidän erittäin tärkeä ja itse asiassa myös teillekin erittäin tärkeä yhteistyökumppani eli DPF Pesula. Ja mikä on DPF? DPF on dieselikäytössä käytetty hiukkassuodatin käytännössä, eli mikä bensa-autossa on katalysaattori, niin se on vähän niin kuin dieselivehkeessä korvattu sitten tuolla hiukkassuodattimella. Juuri näin, ja suodatinhan on semmoinen, että se voi mennä nimenomaan tukkoon. Eli niin raskaassa kalustossa kuin henkilöautopuolellakin, niin pakokaasusta menee sinne suodattimeen ja se yrittää tosiaan tehdä sen työn. Ja niissä on semmoisia omanlaisia puhistusmekanismeja niin kuin vakionakin, mutta ne on taas, tai DPF:n pesu on vielä eri prosessi kuin sitten taas se mitä se auto itse sillä omalla järjestelmällä niin sanotusti polttaa sitä pois. Ja niitä pesee säännöllisesti niin henkilöautoissa kuin raskaassa kalustossa, niin tekee aikamoisia säästöjä niin polttoainepuolella, kun se hengittää paljon vapaammin, koska kuvitellaan sitä jos vaikka ollenkaan, niin se olisi niin kuin huomattava, niin kuin menisi pakokaasu niin kuin paremmin putkesta lävitä ja jos se menee tukkoon, niin tulee vastapainetta sinne ja kulutus nousee, koska moottori ei todellakaan kehrää niin puhtaasti. Kyllä. Ja sitten toinen mikä on, niin tämmönen pesu on huomattavasti edullisempi vaihtoehto sitten tommosille puhistuksille kuin kokonaan uuden hommaaminen, että puhutaan niinku useimmista satasista kautta 1000 eurosta tai isommistakin summista tietyissä tapauksissa, mutta kyllä, ja se polttoainesäästö nimenomaan voi olla jopa 10%. Eli kuvittelee vaikka raskaassa kalustossakin, jos ollaan vaikka 10 autoa ja jokaista saat pudottua 10% sitä polttoainesäästöä, niin se on kyllä aika iso juttu kyseessä. Joten suosittelen ottamaan ehdottomasti yhteyttä DPF-pesulaa. Tossa on linkki sinne. Ja Lappeenrannassa tekee pesuja ja tekee myös muuallakin Suomessa, mutta ilman muuta sinne koodia ja suodattimet puhtaaksi niin henkilöautoista kuin raskasta kalusta. Tuolla. Joo. Pikkureitse ja sokka irti. Sokka vai? Älä voi vielä se asento. Ota. Uni sattuu. Kyllä kovemmin. Mitä tapaa? Niin poikki tuo. Tuo jatko on. Räiket meni puuhun. Nyt on kireillä. Miksi te taas kiristellyt sillä perkeleellä? Tuolla tarvii aina. Eli se on niinku pari rusausta ja sitten kun menee tuo poikki, niin se on paha. Mikä ihmeen hikku teillä on kiristää aina tuolla? Kiviä. Joo, vitsi menee kyllä loistavasti tää rassaushomma tällä varikolla.
Ei tässä paljon ajaa saa periaatteessa. No joo, ei nyt on ihan kauheasti tullut sellainen. Joo, ei. No niin, ensimmäiset treenisessarit. Mitäs niissä oli? Ei siellä kauheasti sellaista, muutamat vedot pääs vetämään ja sitten oli vähän oottelua ja... Joo, eikö ne ollut aika ehjät muuten? No joo, et ei siinä ollut tänään... Joo, et siinä oli ihan, sai ajaa kyllä jonnin verran. Joo, ei siinä ekassa treenisessarissa mitään sen kummempaa, haettiin vielä vähän säätöä lisää ja ajo kulki ihan ok. Pari pikku juttua sinne sitten totta kai mahtuu joukkoon, että pientä putsaamista. Sitten tää toinen treenisessari niin oli tarkoitus, että pikkusen vielä kokeillaan autosta säätää, mutta ei keretty sinne asti. Ei keretty, joo. Ensimmäinen veto ja toiseen mutkaan niin auto sammui ja Jakalle ja sen jälkeen ei enää käynyt oikein kunnolla. Niin joo. Oliko Jako vähän pompannut? Jako on pompannut joo, ja en tiedä tosiaan pomppasko se sitten niin sen ulosajon jälkeen, mutta joku varo tuli autoon siihen tokaan mutkaan tultaessa ja se varo kestää tässä Chaserissa, oli se mikä varo oikeastaan tahansa, niin se kestää noin sekunnin. Ja sekunnin ajan niin tiedätkö, on sama asia kuin kaasu olisi kokonaan pois. Et se niin tavallaan ei ehkä varsinaisesti sammu, vaan se on niin tiedätkö, siis, sekunnin ajan niin täysin tehoton se koko auto. Ja sitten mä ajoin sen pihalle ja sen jälkeen mä usein kokeilen vielä se toiseen mutkaan, toistaako sen vai vetääkö sen toisen mutkan myös niin hyvin, vaikka mä olin mennyt nyt pihalle ja hiekkaa kaikkea lentää ja vedin sen toisen mutkan ja teki siinä sen saman. Ja sitten sen jälkeen Immonen kuulikin, että niin auto ei käy todellakaan enää normaalisti suoraan varikolle tähän tsekkaamaan mikä homma, niin Imunokan Jako oli hypännyt niin kuin jonnin verrankin niin kuin eteenpäin. Ja vaihdettiin sinne nyt uusi hihna ja putsailtiin noin kaikki nokkapyörät ja tämmöistä näin ja reenit totta kai skippaantui täysin siihen ja ehkä vähän silleen harmittaa, olisi ollut kiva saada puhtaat reenit tohon molempiin, mutta näköjään nämä reenit meni, tai jälkimmäinen varsinkin meni siihen rassaamiseen kyllä tosi pitkälti, että ei päästy kun se yksi ainut ulos ajamaan vaan. Ja joo, ihan viimeistä säätöä ei vielä päästy tekemään, mutta mennään näillä lajitteluun ja vedetään vaan puhtaat verot ja kyllä. Huomenna sitten lisää. Joo, se on nyt tänään tärkeintä tosiaan, että saa vaan niinku sen kaaviopaikan ja tosi yrittää muistaa miten Italiassa kävi, niin suoraan Jack vastaan siellä, niin totta kai yrittää samassa hyvät pisteet ja kyllä. Niin katsotaan mitä näillä reeneillä taas tulee. Jep. Siellä rassaus vielä jatkuu. Ja toivotaan muuten vielä siis se, että tossa on vielä siis ihan pieni mahdollisuus siihen, että tai itse en tiedä onko se pieni, ehkä voisin sanoa 50-50. Saarimaa sanoi, että saa vetää loton kehi, jos sun venttiilit on suorat, ne ei ole ottanut tuohon mäntään kiinni. Ja siksi sanoi, että voiko sulla olla toinen kerta, milloin on niin näin hyvä tuuri. Mä sanoin, että mun mielestä tää on huono tuuri, kun mä en saanut ajaa. Niin. Mutta saa nähdä, onko se patti nyt ehjä vai ei. Sekin voi olla pieni. Mä ite näen, että pieni todennäköisyys siihen, että se olisi rikki, mutta se on myös mahdollinen. Kohta selvinnee. Jep. Eihän se vatupassu sitä tiedä, kun silloin kun sä teet pyörän suuntausta, niin sehän on niinku se auton mukaan säädetään. Nyt me säädetään sitä niinku maapallon mukaan. Niin. Niin se täytyy kääntää auto vaan toistepäin ja onneksi mulla ei noin kaikki merkit toivottavasti sen samoihin. Se johtuu siitä, että sä tää mukaan nyt hämää. Katsopa remmi. Onko sun mielestä tarpeeksi? Mistä toi minun starttijummiin? Ei, kun se teki mulla samaa kuin toi bensapaine Sosvalo sitten. Hyvin käy. Hyvin vedetty. Hyvä. Tuottimessa ei ole öljyä, niin öljyä
lisää sitten koneeseen, vaan se on sen takia varmaan sitten sammuillut. Jep. Jos vuotin on tyhjä, niin sitten pistää vaan reilusti. Silloin ei alkaa sammua. Ei. Kaikki, jos yksi laitteluveto, niin sitä voi olla siellä vaikka ihan vitosen leikkaa. Ja vuotiko kona nyt ihan tyhjäksi, niin menee kaikille ja vuorot, niin kaikki sille sinne ei oo mitään siellä makstilaa. No, mites lähteekö Saarimaan Lotto vetää? Näköjään näyttäis toimimaan taas kone ihan normaalisti ja ihan tosi tasainen tyhjäkäynti ja kaikkea mahdollista, niin ei kyllä mitään probleemaa koneessa, kaikki toimii taas hyvin. Jakko on pompannut toistamiseen ja kaikki iskussa. Hyvä näin. Lajittelut ajettu. Joo. Miten meni? Mä en tiedä, oliko ne reenit vai lajittelut? Eikös me reeneistä vähän puhuttu, kun oli vähän jakoremmihommaa ja sellaista, niin... Niin mä en tiedä, kun mä en niitä reenejä ajanut itse, että oliko ne nyt kumman... Ai niin, sulla jäi se niinku vielä vähän piippuun, että ajettiinkos vielä reeniä vai ei? Oliko ne jo lajittelut? Niin, mulla jäi viippuun, niin. Olis me reeneissä vai lajitteluissa? Kummissa me nyt oltiin? Niin, ilmeisesti lajittelut meni myös. Kyllä sitä bongelit tuli. Aloitetaan siitä ensimmäisestä. Vähän siis muuten ihan ok, se entry pikkusen olisi voinut aggressiivisempi olla ja napsun syvemmältä. Ja... Siinä oli, entry flickki oli siis semmonen, että tullaan kohti suoraan siihen ja siitä vaan kytkin pommilla, että ei vähän jää semmonen painon siirto vähän niin puuttuu siitä. Ja sitten sisäklippi, eikö se mennyt ihan suht ok, pieni korjaus ehkä siinä? Joo, siinä oli ekas mutkas pientä kulmankorjausta ja sellaista, mutta niin kun klipit taas osui ihan ok. Sitten tuli puolenvaihto ja tokaan mutkaa, niin siinä vähän ennen klippiä niin pikkusen kävi niin radareuna ulkopuolella pyörä, mutta siitä sitten se mutka tuli itsessään ihan hyvin. Ja siinä oli puhettakin sitä aika, että pitää olla vähän varovaisempi siinä, että se on aika liukas. Se oli vielä vähän sotkunen. Siinä oli öljyä ja kaikkea mahdollista, oli pari pattia räjähtänyt siihen mutkaan. Joo, siinä oli niinku, jos vähän niinku tiputti klipiltä pyörää, niin alkoi pulkkamäki heti. Kyllä. Ja sen jälkeen sitten niin se viimeinen puolenvaihto siinä, niin mä tulin ehkä vähän varoen siihen ja ihan pitkällä käsijarrulla. Ja en tullut niinku tavallaan niin myöhäisellä puolenvaiholla mitä normaalisti. Ja sen johdosta niinku sain sen ulkoklipin, sisäklipin, mutta sitten se ihan viimeinen klippi, niin sinne ei oikein mennyt pyrky riittää. Mä yritin vähän polkeakin nyt oikein kunnolla, mutta oli vähän pitoakin noustu tuossa radalla kyllä koko ajan. Ja itse asiassa sinne viimeiseenkin vetoon, niin sinnekin nousi vielä pito. Kyllä. Mutta ekasta vedosta pisteitä... 81 ja 7. Joo. Olisiko ollut? Olisiko ollut tämmönen, joo. Kyllä.
Ja toiseen vetoon lähdettiin sitten parantamaan. Toiseen vetoon lähdettiin parantaa all in. Laitetaan nämä kaikki jutut kuntoon. Niin. Ja ensimmäinen juttu, mikä piti laittaa kuntoon, oli se Enter Flick vähän rajummaksi. Kyllä. Pikkusen napakampi, että sen saa niin näyttävämmäksi ja napsun syvemmältä se. Ja yritin tehdä näissä reeneissä, mitä mä en toki ajanut, mutta yritin näissä lajitteluissa lähteä reenaamaan sitä äkäisempää Enter Flickiä. Ja tein niin, että ajoin vähän oikeasta laidasta vasempaan laitaan ja kytkin pommi. Ja Jiitset sanoi vaan wow. Ei lähtenyt sutiin! Joo, se puski sitten koko ekan mutkan melkein. Joo, oli vähän niin kuin siinä pidon rajamailla, että miten tässä käy. No sehän meni sitten aivan penkin alle se koko homma. Se meni loppuun myöten ei kiinnostanut, ei vaan pääsee maaliin. Ei pätkän vertaa. Vetää haalarit alas ja ottaa kalja. Niin, juuri näin. Ja se meni persilleen. Joo, ei tullut parannusta siis. Ei tullut parannusta. Ekan vedon pisteet ja voimaa ja sillä oli sitten sijoitus 31. 31, joo. Ja kaaviopaikka. Yes. Reeneistä suoraan kaavioon. Reeneistä suoraan kaavioon, joo, ilman lajitteluita. Siellä on sitten vastassa huomenna 3-2 heti Korpulinski. Korpulinski on joo. Se syötteli ihan hienosti. Jep. Ja oli kyllä hieno nähdä kokea toi fiilis pitkästä aikaa, kun tuntui onnistuneen eli erittäin epäonnistuneen vedon jälkeen tähän pilttuulle ja näin Erikan, kun sehän vetää jäätävät pultit aina, kun epäonnistuu, niin se saa aina kuulla joku vartin verran kunnon pulttia settiä siinä, niin se on aina paras tunne kyllä. Tietää, että vähän pitäisi paremminkin vissiin ajella. Joo, kyllä. Erikalle vaan terveistä sinne kotiin katsomaan. Palaute meni perille. Kyllä, huomenna syötetään meinaa. Niin syötetään. Joo. Tehdään pikku juttuja taas tässä yön aikana autoon. Kerrotaan sulle sitten vasta huomenna illalla, mitä tehtiin. Joo, no niin. Kuulostaa hyvältä. Ei mitään. Mut joo, siis tärkeintä on tosiaan ehdottomastikin se, mä oon sanonutkin jätkille, että niinku pitää saada ehdottomastikin niinku, tiedätkö, ehjä reeni. Ja ehjä reeni mahdollistaa sen, että voi olla hyvät lajittelut ja hyvää kisatulos ylipäätäänkin. Se tarvii saada, se on mulle ainakin tosi tärkeää, se on mun menestyksen salaisuus ollut pitkäänkin, että auto on toiminut niin hyvin, että on pystynyt reenaamaan paljon, olemaan ensimmäisenä reenijonossa ja ajamaan viimeisiäkin vetoja ja kaikkea mahdollista, että pystyy niin oikeasti reenaamaan, varsinkin tälle alukaudesta on tosi tärkeä. Että loppukaudesta, jos tulee jotain pikku ropleemaa sun muuta, niin on kuitenkin se kesän pitkä ajohistoria ja kaikki mahdollista, auto on niin tuttuja ja kaikki jutut näin, mutta tälle alukaudesta, niin jos kaikki reenit skippaantuu melkeinpä, niin se kyllä vaikuttaa heti suoraan ja näkyy varmuudessa ja kaikessa semmoisessa. Joten huomisille toivon ainoastaan sitä, että ehjät reenit ja sitten on hyvä fiilis lähteä kaavioon. Kyllä. Sitten voi tapahtua ihan mitä vaan. Niin, just näin. Elikkä nyt auto iskuu tikkariin, mekaanikot katsoo kaikkia, ne on viimeisen päälle mintissä. Ja kyllä. Huomenna ei tule tähän muuta kuin vaihtaa renkaita. Ei mitään muuta. Ehkä vähän tankataan. Katsotaan. Silloin on niin paljon kyytiä, ettei kerkeä kulua sitä viinaa, kun menee niin luja. Niin, just näin. Hyvä. Huomisen päivä. Huomisen. No niin, se olisi vuorossa sitten kaaviopäivä. Eli sunnuntai. Ja tarkoitus olisi ajaa tosiaan Korpulinskia vastaan ja reenit lähtee ensin käyntiin tässä näin. Ja nyt tosiaan ne ehjät reenit on saatava alle ja 40 minuuttia taisi olla reeniaika tässä näin. Ja yritetään reenata mahdollisimman aktiivisesti ja saada hyvät vedot alle ja sitten on hyvä fiilis lähteä kaavioon. Nyt reeneihin. Viimeisellä vedolla ihan niin kaikki joo.
mä sitä kysyin Immotakin vielä, että katsoo, ettei se keinuttai mitään. Mä en välttämättä nyt tässä välissä tarkastaisi edes noita klikkejä, koska ne ei ole koko viikonloppuna muuttunut mihinkään. Ja sitten toi takapään, ne on vähän semmosia, on tämmösiä, niin sanotaan, että se pysyy samana, niin saa olla näin vaan. Sitten kun nyt ne tarkastaa ja takapää jääkin vähän huonosti, niin se on taas erilainen ajaa, niin jätään noin. Mitäpä veikkaa, tehdäänkö me siitä vielä puskuri? Kyllähän siitä puskurin vielä saa. Oikeastaan meillä ei ole muita vaihtoehtoja kuin tehdä siitä puskuri. Niin, ei meillä ole varapuskuri. Ei ole varapuskuria. Niin. Mä rupean sitä siitä leipomaan, niin tuo tulee tohon ja nämä kaikki palaa. Tää ei oo kyllä tuosta puuttuu palaa, mutta ehkä me korjaamme sen sitten teipillä ja... Se on sieltä takaa tuolta. Tää, niin. On tämä jo kyllä. Harrastettiin vähän romurallia. Niin, ja nyt on tommonen ompelukärho tossa meneillään. Juu, tää ei olekaan ainut. Käy kattoo tonne pakkien taakse. Jaa, mitäs siellä on? Täälläkin on tämmönen ompelukärho. Joo. Vähän tommosta pientä palapeliä. Siitähän tulee melkein kuin uusi. Vähän on naarmua, mutta... Tää on tämmönen hyvä pieni aivopähkinä, niin pysyy toi mieli virkeänä. Joo, se taisi olla vähän useammaskin osassa. Että... Joo, et palapelejäkin sen takia kasaillaan, että joo. Pysyy aivot toiminnassa. Kyllä. Hyvä. Mitäs Jupe? Tyyskä, aika sääli vaihtaa tämmöset kummit. Näillä ajais vielä Pro 2. No niin, ensimmäiset treenit ruovittu tälle päivään ja nyt tällä kertaa saa ajaa kokonaistreenit. Toki ei nyt ihan paras mahdollinen reeni ollut tääkään niinku sitten loppuviimein, mutta ihan kuitenkin hyvä. Ensimmäinen veto ajoin chasein siinä ja mun eessä oleva jätti tosi paljon vajaaksi sen pitkän jarrutuskohdan, tosi kriittisen kohan. Mä työsin sitä vähän vielä vauhtia ja se ei saanut siltikään sitä klippiä siinä. Ja sen johdosta, kun sillä jäi niin paljon sen vajaaksi, mä osuin tosiaan siihen ja ovi meni rikki ja etupuskuri jäi tonne auton alle ja meni aika moro kuntoon. Ja sain ihan hyviä liidejä tossa ajettua ja chaseit taas oli aika iso käppi tuossa suoralla tai ei ollut ainakaan niin lähellä mitä olisin halunnut. Ja pitää olla paras mahdollinen veto oikeastaan nyt Korpulinskia vastaan, jos se meinaa voittaa. Ei riitä tommonen mikä reeneissä oli, vaan pitää onnistua vielä paremmin, että sitä mennään eteenpäin. Helppo se ei tule olemaan ja katsotaan mitä tulee. Yritän totta kai parasta omaa suoritus taas. Joo, tulee tosta. Vähän viinaa. Älä auto. Joo. Sä älä auto. Nyt sulle ei kyllä sovi. Valtteri mennä siis viinalla putsata puskuria, eli polttoaineella sillä lähtee hyvin noin mustat, mutta totesin vaan, että sen ei kannata ottaa. Ei sovi. Joo, ei se. Se on liian nuori poika vielä. Joo. Eikö saa ostaakaan vielä?
We did some setup still this morning, so we got it a bit better because yesterday it was still not that good. So. Yeah, I saw one thing I knew that would be hard for me was Jarkko initiating, because he doesn't do a flick, but he does a weight transfer. Yes. So if I would do a full flick, I would stay behind. So I needed to adapt to it. That was a difficulty. Yeah. Yeah, they were clean. No mechanical issues, and so it was good. It's better to go home this way. It's never good to go home. Yeah. Even How do you know what I mean? You did well with the car was ready and Jarkko did was behind. It was a tough one. Oletko itse tyytyväinen? Siis joo, kyllä nyt periaatteessa siihen ei niinku... Toi meni jo niinku, mähän on Erikalle tässä lähtiessä, että pitää saada niinku nyt niinku koko viikonlopun paras liidi tohon ja koko viikonlopun paras chase, niin tästä on mahdollista mennä eteenpäin. Ja mun mielestä siis toi liidi, minkä mä ajoin tässä noin, niin oli tosi hyvä ja myös chase niinku näihin vetoihin, mitä mä oon ajanut, niin oli kyllä niinku yksi semmosia niinku varmastikin parhaita liidejä, joissa on niinku reeneissäkin mennyt. Niin. Ei tällä reenillä niin en voi ton tyytyväisempi olla, koska siis ajoin niinku mun mielestä parhaimmat vedot niinku aika lailla tohon. No niin. Niin. Kaavio on ruovittu. Kyllä. Miten meni? Ei menty kovin pitkälle kaaviossa. Top 32 asti tosiaan päästiin Korpulinski siellä vastassa. Mutta Korpulinski valitsi tälle liidin alkuun ja paino ihan suht hyvä liidi, ei mitään probleemaa siinä, ja oma chase oli kanssa yksi päivän parhaimpia mitä on ollut tässä viikonlopun aikana viikonlopun aikana ja ehkä jotain pieniä juttuja siinä oli, jos voinut olla vähän vikassa mutkassa vähän aikaisemmin vedolla vielä siinä ja näin ja sitten sitä liidin pariin seuraavaksi ja oliko liidissä jotain ihmeellistä? Pieniä juttuja sillä lailla, että ei mitään suurempia. Joo, sen muistaa, että vähän siellä täällä. Joo, toka mutka niin oli jo siinä klipin keskellä, sen on voinut olla... Olisi voinut napsunulompaa ja sitten se vikan mutkan alku, niin sitä pyyhkästiin periaatteessa kanttarin kautta siihen klippiin ja vähän niin kuin nurkasta pihalle. Loppuun meni sitten ihan hyvin. Kyllä. Sellaisia pieniä juttuja toki kummallakin, että tosi tasaiset vedot muuten, mutta... Kyllä. Ja Korpulissi tosiaan meni jatkoon siitä ja oli hauskaa, se kävi tuossa vielä vetojen jälkeen sanomassa vielä erikseen vielä, että vitsi, että tuli tosi kovana yllätyksenä, että miten nopeita olitte, että menitte kyllä huomattavasti kovempaa mitä se itse ajatteli. Ja ollaan kyllä itse myös ihan tyytyväisiä tuohon vetoon ja tähän niinku, siis suoritukseen ylipäätään, koska siis en tiedä välittyykö se videolla niin hyvin, mutta niin tosiaan ollut tosi paljon tekniikkaprobleemaa ja kaikkea mahdollista ja silloin kun pitää olla ajamassa, niin ollaan ollut paljon ruuvaamassa ja jos saanut ihan täysiä reenejä tuossa ajella, niin tälle alukaudesta varsinkin niin se vähän vaikeuttaa hommia. Joo, et käytännössä tänään saatiin vasta niin kuin aamun treeneissä auto sellaiseksi, että mikä se olisi pitänyt olla koko viikonlopun. Joo, nyt niin se on säädön kannalta, niin nyt se oli hyvä ajaa ja pääsi sitten totta kai vetämään myös hyvät vedot sitten kaavioon, niin siltä kantilta meni hyvin, mutta että olisi ollut vielä eilisen niin kuin samassa säädössä, olisi ollut paremmin lajitellut, niin olisi ollut vähän helpompi kaavio. Kyllä. Mutta missään nimessä ei tarvitse niin kuin pettynyt olla, että se näiden kaikkien vaikeuksien kautta kumminkin sitten hyvät vedot ja joo, tossa ei tarvitse telkkarista katsoa, menipä päin persettä. Niin, kyllä. Ja ihan hauskaa, kun oppitietona tuossa esimerkiksi Conori vaihtoi moottori tuossa ja selostajat tuossa puhuu sitä, että tulipas sille jonnin verran vähän niinku reeniä tuossa noin, kun se skippautui yhdet reenit siinä, niin itse mietin vaan siinä, että että sillä jäi yhdet reenit vaan välistä siinä ja näin, mutta meillä jäi kuitenkin huomattavasti enemmän siinä ja tosiaan niin kuin Immonikin tuossa sanoi, niin tänään saatiin auto sellaiseksi, niin kuin se oli oikeasti hyvä ajaa ja tämmönen, kun se on ollut koko viikonloppuun ajaa ja olisi pystynyt käyttämään kaikki nuo reenit hyödyksi, niin tulos olisi ollut varmastikin parempi vielä. Joo, nyt meni vähän liikaa sitten auton kanssa puljaamiseen niin kaikkien mekaanisten vikojen kanssa, mutta se on sellaista. Kyllä. Ja vielä sekin, että jos se mekaaninen vikaakin tulee, mutta jos tulee vaikka reenin loputtua, niin sehän voi olla silleen, että se ei haittaa sitä ees. Mutta jos tulee vaikka heti ekaasta vedosta lähtien, niin sehän on koko reeni siinä. Se on vähän hankalaa silloin lähteä. Ja se on niinku oikeestikin niinku tällä tasolla, missä miettii, että mun mielestä ajetaan maailman parhaimpia kuskeja vastaan. Ja niin se reinin tärkeys on niinku ihan mielettömän tärkeä.
Mutta joka tapauksessa niin hyvä viikonloppu, ollut mukava reissu täällä kavereiden kanssa, tiimin kanssa olla niin kiertämässä sun muuta, niin on kyllä itse viihtynyt tosi hyvin ja Espanja valvellut kyllä hienosti. Kyllä. Ja tästä on mukava lähteä kuitenkin hyvin fiiliksin sitten seuraaviin karkeloihin, jotka ajetaan Irlannissa. Itse asiassa meidän osalta. No joo, kyllä. Me käydään sitten vähän tuossa Kiinassa kääntymässä, käydään sieltä ruopasemassa taas yksi kilpailu. Niin. Joo. Elikkä se on ollut suosittua no meidän Kiinan jaksot, niin sitä tosiaan tulee lisää. No olisiko 2 viikkoa, niin lennetään? Joo, pari viikkoa tässä on välissä ja sitten lähdetään Kiinaan ja sitten Kiinasta sitten tullaan kotiin, ollaan on 1 päivä, 2 päivää kotona ja lennetään sitten Irlantiin. Joo. Et siinä aika tiukka setti tulee olemaan siinä mutta nyt pari viikkoa saa hengähtää ja kyllä. Huoltaa auto hyvin. Yes. Ei mitään. Kiitoksia. Kiitos. Loistavasta spotteroinnista tänään ja koko viikonlopun aikana. Mutta... Oli hyvä. Yes. Näillä mennään eteenpäin.